Me päästään paremmin kiinni siihen, että mitä siellä kentällä oikeasti tapahtuu niille pelaajille, kun ne vaikka kaatuu. Ja tai tulee niitä törmäyksiä ja nähdään, että minkälaisia G-voimille pelaajille tulee, eli minkä verran niiden pää tässä tapauksessa heilahtaa ja kuinka vaarallisesti mahdollisesti on niille aivoille tai ei ole, riippuen tilanteesta. No aluksi tuntui siltä, että mikä helvetti mulla on päässä, mutta sitten aika nopeasti 30 minuutin jälkeen totui, että ei se oikein samalta tuntu kuin lasit olisi päässä. Ei oikein huomannut enää ja ei sattunut yhtään päähän. Oli ihan mukava ollut. Tänään sensuri oli esimerkiksi testissä Teemu Karppasella, joka liukaistui reeneissä. Minkälaista dataa tästä saatiin? Se rekisteröity järjestelmä on 14G verran. Meillä on 10 on se raja-arvo, että ylipäänsä tulee jotain merkintää talteen, niin on tosi pienestä lukemasta vielä kyse. Eli ei itsessään vaarallinen, mutta jos nyt tulisi enemmän lyhyen ajassa, niin sitten pitäisi miettiä, että onko siinä jotain, mitä tarvii reagoida. Ei tuntunut oikein miltään, että ihan kuin olisi panta päässä. Eli ei häirinnyt yhtään ainakaan tuota pelaamista. Sitten jos sattuu jotain pahemmin, niin sitten näkee kunnolla, että kuinka paljon se pää on ottanut sitä osumaa. Ja toi sopii myös sulle, että se on myös ulkonäköjuttu.